Description! No joo, multa ei tullut video nyt pitkään aikaan, koska mä oon ollut tosi kiireinen, koska mulla alkoi koulu. Wow. Joo. Eli. Tää on nyt mun eka vuosi lukiossa, ja se on tosi kiva koulu, missä mä oon. Se on semmonen ilmaisutaito-medialinja. Ja silleen, se on tosi kiva. Mulla on ihan älyttömän ihana luokka, ei herranjestas. Et niinku... Rakastan mun luokkaa. Ja niin. Meidän ruoka ei oo mitään hirveän hyvää. Mut mä silti, kyllä mä sillä syön. Ja on silleen, kiitos. Koska ei, pitää arvostaa ruokaa. Jom. Niin, että se ei oo mitään semmoista, jee. Mut ei se oo mitään semmoista oikeesti semmoista. Vaan se on semmoista, Joo. Mulla on ikävä mun vanhaa koulua just ton ruoan takia. Koska siellä oli Fazer Amiga ja ei herrasta, se ruoka oli hyvää. Tosiaan mulla on ihan hirveä ikävä mun vanhaa koulua aina välillä. Ja sit mä ajattelin, Steiner. Koska siis mä olin 9 vuotta tässä Espoon Steiner-koulussa. Ja sit tuli mulle semmonen sydämen juttu. Steiner on se juttu. Tai se, että se oli mulle semmonen niinku koti. En mä tiedä koti, mutta se meidän luokka oli mulle vähän semmonen perhe. Sellainen, että mä olin niiden samojen ihmisten kanssa niinku suurimman osan kanssa 9 vuotta yhdessä. Et se otti aika koville, kun mä lähdin sitten toiseen kouluun. Mä hain ykkösen siis sinne Kallioon ja sitten päässyt. Niin mun piti mennä Steineriin alun perin. Mulla oli sellainen vaihtoehto, että jos mä en pääse Kallioon, niin mä menen Steineriin. Mä hain myös Pohjikseen, ja sit mä menin se Pohjikseen, niin ei mennyt mikään Pohjikseen. Mä menin mikä sinne mene. Täällä mä olen. Tai siellä mä olen. Pohjiksessa ollaan. Ja mun mielestä se oli hyvä päätös, koska Pohjissa on kiva koulu. Ainakin se mun linja on kiva. Ainakin, no niin. Se on oikein kiva. Kiva paikka. Mutta joo, niistä mun piti... No, mulla ei oo mitään aihetta, mistä mun piti puhua. Mutta siis mulla on aihe, mistä mä haluan puhua. Mun piti puhua niinku alun perin jostain ihan muusta, mutta sitten mulla tuli semmonen eilisen perusteella, koska eilen sattui ja tapahtui. Ja mä oon ihan sekaisin vieläkin siitä, koska eilen oli sellainen ihmissuhderäjähdys. Joo. Eli mä teen sen huomenna, tiistaina, keskiviikkona, ensi viikon aikana. Musta tuntuu, että mä teen sen huomenna, mutta kuitenkin. Niin se on taas semmonen vähän mielipidevideon tapainen. Tai se on mielipidevideo. Itse. Odottakaa lapset. Mutta joo. Mä voisin vaan kertoa nyt, että mitä mulle kuuluu yksinkertaisesti. Ja mulle kuuluu ihan hyvä. Mä oon ollut tosi kiireinen. Just tämän koulun takia. Ja mun sosiaalinen elämä on ruvennut vähän kuolemaan. Ja mä oon sit tosi surullinen. Koska mulla on hirveästi hyviä kavereita, joita mä haluaisin nähdä. Ihan hirveästi. Ja kaikki kysyy mut koko ajan, että missä mä oon ja voiko mä tulla sinne ja tänne ja tonne. Mut kun mä haluaisin tulla, mut kun oikeesti mä oon tosi väsynyt niiden niin päivien jälkeen, jos on jotain tosi rankkoja tunteja tällaisia, niin mulla ei oo hirveästi nyt ollut aikaa. Että ainoat, kenen kanssa mä oon hengannut, on ollut just joku... Niin. Mulla on semmoista 2 ihmistä, joiden kanssa mä oon hengannut oikeesti paljon, että mä oon silleen, mä tuun teidät tänään. Joo. Ja sit yksi mun kaveri, kun se on etiksessä, niin sit sen kanssa on aika helppo olla silleen hehe, kun me päästään aika samoin ihan koulusta, ja ne on ihan niinku lähekkäin ne koulut, että jos mun koulu on tässä, niin se on täällä, ja sit mä oon trrr, niin. Ja se on tosi helppo systeemi, sit näkee sitäkin. Mut niin mulla on hirveä ikävä mun kavereita. Ainoat kaverit, joille mä nyt oon oikeesti ollut sellainen aktiivinen juttelija, on mun brittikaverit, jotka asuu siis Britteissä. Mutta sekin on vähän ongelmallista, koska ne asuu niin kaukana. Niin mä juttelen niiden kanssa just Skypessä ja Facebookissa ja tällaisessa. Ja nyt kun mä saan mun läppärin takaisin. Läppäri! Niin nyt se onnistuu taas vähän paremmin. Mä oon nyt käyttänyt mun puhelinta kaikessa. Mutta niin. Ja mulle kuuluu oikein hyvää. Olen onnellinen lapsi. Mulla oli vähän taas tämmönen henkinen kaaoskausi, että mulla oli vähän sisäisiä ristiriitoja ja kaikkea tällaista. Nyt
alkaa selvitä. Plus mulla on elämässä vähän huono kuvio meneillään. Mä yritän nyt saada sen kuvion pois. Mä en nyt olla selittää sit kuviosta enempää, koska sit kaikki tekee omia johtopäätöksiä ja sit mä silleen ei! Vaan niin, mä nyt yritän selvittää sen. Se on nyt koko ajan selvittämään jotain. Mutta nyt mä sain lisää aikaa onneksi. Hope so. Mä nyt sain sitä lisää aikaa selvittää tämän asian, jos se yksi nyt ei mene munaamaan. Joo. Mutta tää nyt oli tämmönen nopea, mitä kuuluu, missä mä olen, missä mä liikun. Älä paljasta näitä siis internetissä. Ei voi. Tää nyt oli tällainen. Huomenna vai ensi viikolla mä teen sen mun mielipidevideon. Ja se mä annoisin nyt vähän vinkin, että se on vähän semmonen... Älkää kysykö tätä. Se liittyy huomenna. Tai huomiseen aiheeseen. Tai viikkoiseen aiheeseen. Joo. Mutta odottakaa. Mäkin teen niin. Ja pitäkää hauskaa. Nyt on sunnuntai. Nauttikaa viimeisistä viikonloppuhetkistä. Huomenna on maanantai. Huomenna on harmaa arki. Alkaa taas uudestaan alusta. Olkaa onnellisia vielä tänään, kun vielä voitte. Heipsaan!